Hei, mä olen professori Jukka Tyrkkö Rinne-yliopistosta Ruotsista ja täällä Turussa vierailevana professorina vuoden 2019 loppuun. Olen täällä pääasiassa kahden tutkimushankkeen takia. Työskentelen professori Matti Peikolan kanssa englanninkielen historiallisten paratekstien parissa ja apulaisprofessori Veronika Raippalan kanssa koneoppimisen, datavisualisoinnin ja kvantitatiivisen korpuslingvistiikan parissa. Mulla on pitkät yhteydet tänne Turun yliopistoon, mutta tämä on ensimmäinen kerta, kun työskentelen täällä ja on erittäin jännittävää päästä tekemään yhteistyötä näiden kollegoiden kanssa. Tämän kauden aikana tulee olemaan myöskin muita pienempiä yhteistyöhankkeita ja tarkoituksena on luoda pidempiaikaisia suhteita, jotka jatkuvat sitten tämän varsinaisen kauden jälkeen.